Okei. Okay. Tää alku on paine! Okei. Miksi sulla on hirveä paine nyt? Bloopers. Moikka! Tuuppa tänne iltasatua kuuntelemaan. Mä myös ihailen suomalaisten tunnollisuutta, esimerkiksi helmareiden käytössä. Apua, käyttää helmareita. Älä filmaa. Hei jopa Finlandi. Okei, sori. Ei oo oikee kärsivällisyyttä. Ei oo mun vahvin puoli. Siis, sanoks mä nää kräh kräh niif niif? Ouch! Okei, otetaanko uusiksi? Koska nyt ei kylyttää mennyt hyvin tähän. Kannusta Hollanti voittoa. Kiva tukka! Ei haittaa. Mä otan vielä kerran. Voi, pysy mä nyt. Suosikki kinkku. Suosikki jouluherkku. Mämmi. En mä tiedä, miksi oli mämmi. Voinko ottaa niinku uudestaan? Naisten suuri. Älä ihan naurata siellä. Ketkä kuuluu sun kaikkien helmaritten kolttokoon? No mä toivon, että... Mulla ei ollut päässä mitään, mä olin vaan, mitäköhän mä toivon? Sitten mulla tuli toi eka sitten toinen ajatus ja sitä ei tullut enää. Sitten mä olin vaan, voi ei voi. EM-kisat tietysti on ollut yks kohdalla. Oltiinko näin sisällä? Miksi pois? Sä voit tulla sit takas. EM-kisat. Et sä voi nauraa siellä takana, ei auta yhtään. Polkuhelmareihin on ollut jokaisella meillä omanlaisensa. Kuvaaksä jo? Toi otetaan. Muuten on ollut ihan hyvä leiri, mutta toi Even Summasen seura vähän alkaa niinku rasittaa. Joo, mut ei hätää, mennään yhdessä samalla lennolla kotiin. Suomessa on paremmat vegaaniruot kuin ruot. Joku tuli häiritsee! Mitä mä nyt keksin? Mä keksin jotain. Kerro itse varmana. Autetaan yhdessä saamaan helmipöllöä sulkansa takaisin. Ei voi! Ei se voi! Se pystyy... Voi... Okei, otan alata alas. Menkää kaikki autumaan hymppiä. Mä olen vaan muuttaa tällaista. Miks on myös hyvää? Mä en tiedä! Kun me pelaamme EM-kisoissa Englannissa, uudestaan tuo meni ihan hirveesti. Tosi kova turnaus ja tosi... Niin kun, yksi sana väärin, miksi Iina? Olen pelannut... Meillä on koko päivän aikaa. Lahjoittamalla jalkapallosäätiön Pertti Alajärahaston. Rahastoon vai rahastoon? Musta se... Mä tein semmosen pienen välimallin, koska mä en ollut varma. Epävarma on varma. Okay. Linda Sellström, elä naura. Tää on todella tärkeä. Mä voin katsoa sua. Huuda sieltä vessasta nyt kysymyksiin, niin mä puhun tässä. Edessä erittäin tärkeää. Joku näkisi. Mitä tää tehdään näitä haastatteluja? Ei, mä hoidan tän. Mä oon ammattilainen. Polkuhelmareihin on ollut meillä... Mutta niin kuin kenellä tahansa jalkapalloilijalla... Jalkapalloilijalla. Miksi suomi on vaikea kieli? Se on Ryanairin lento. Se menee tonne Osloon päin. Kiitos, kun huolehditte...
Mikä se oli? Oi Suomi. Oi Suomi on. Ykkösel purkki. Mitä?